En mä tiedä niitä taakse. Välikössä. Ai sielläkin on. No niin, eiköhän pistetä hölinäksi. Siinä on sit. Niin. Ois voinut jo. Meni jo. Ova. Hei, täällä on kans yksi karno täällä. Rannan lähistöllä täällä, missä on tää ihme penkkirivistä. Level 7. Ah, you should die. Tää helvettiä. Siellä ui joku. Joo. Joo. Äkki selkää, äkki selkää. Ja joo, mä en pysty viheltää sitä nyt, kun sä oot sen päällä. Paljon mä sain villaa? 30 villaa yhdestä lampaasta. No toi ei kuluttanut noit saksi niin paljon kuin tota sen. Mä leikkaan niinku teidän hiuksia. Hyvä Jenni. Äkkii takas!
Sait. Tää vittua tyhmä Diplo. Onko se, missä se nyt on siis? Täällä! Täältä löyty. Joo. Täällä se on ja se on ihan rauhallinen, juu. Näetkö sä, missä mä oon, Janne? Oikeelle, suoraan, suoraan. Täällä se hengaa. Nyt se riahaantu. Okei. Jos mä blokkaan sut. Toihan on helppo. Pysyt siellä mun linnun perseessä vaan, niin... Oh-oh. Se on sitten siellä. Nämä tai Jannet on sun linnun mukaan. Paitsi että näkyy, juu, alapuolelle menee hai, voi vittu. Huhhuhhuh, se on satu olento. Siinä se nyt menee sitten, voi helvetti, onko se edes monta prossaa vielä. Ai saatana, äkkiä perää, se hai tulee. Joo, se tota... Se taisi olla se loppu se. Mun nyt se hevonen on tuo. Ah. Tota... Koita ampua sitä, Janne. Koita ampua sitä. En mä tiedä, mä menen tota ampua tuota Megalodoniin. Ai niin, yksi juttu. Missä se on? Missä se Megalodon? Tuolla. Okei, no se on nyt täällä, ettei mitään hätää. Tuohon mä sun linnu. Vituun kauas vedestä nyt sitten. No ei ainakaan näkynyt äsken, mä menin aika laajalti tosta. Joo, mä oon tulos, mut kun mun loppuu kohta staminat, mä oon sun takana. Mitä? Ei, kun mä vihäsin sen jo. Mä otan sen kyllä takas. Ei näy tota ainakaan kikaa eikä alloi. Oota, mä haluun nähdä se.
Koita hirnuus senkaan. Oliko se C-stä vai mistä se oli? Oho. Aika jees. Jenisenkin raakalainen. Täytyy ihan pikkasen juoksenella tän kanssa. Juu, on se hieno. En myönnä mitään! Help. Niin mikä nois nyt on mikäkin, siellä on Karnoki keskellä. Tässä randomisti no toi yksi hohtaa punaisena, niin se otat se. Jup. Joo. Juu, mä asun alapuolella. Tossa tehdään vielä niin hienoi pentui. Koita tiputtaa se mahdollisimman tasaiselle sit, jos pystyt. Mä tuun ihan sun perässä. Ei. Se on sisällä. Oh. Ai saatana. Ei haittaa. Ei sieltä tuu. Joo, hyvä. Okei, se on nyt työn alla sit se pingu. Siellä on sit yksi artsentavis ihan meidän kesytyshäkin vieressä. Mulla on nyt pingviini.
ensimmäinen pingunuri. Joo, mä voin ampua sua sen sit. Mitä? Oh-oh. Oota mä tuun. Saat sieltä parempaa lihaa sit. Joo. Missä se on? Pitää sammu jo. Oi saatana. Oh, sorry. Saaks mä, jos siinä on hyvää lihaa? Ei, okei. Okay. Joo, se mun mielestä tota... Pick up. Oliko se niin, että se lämmitti sua vai mitä se oli? Uho, level 36. Hei, älä nyt karkka. Perkele! Mä en tiedä, uskallaks mä enää ampuu. Jes. Ole hyvä. Mä vien tän mun pingun nyt tonne turvaan. Mä tuon pingun sinne suden kanssa. Ei. Mulla se tuli ainakin oikeesti ihan 2 minuutissa. Taas mä oon tulessa. Mulla oli tyttö. Onks sul poika? Tiedätkö mitä me tehdään? Pikkupinguja! Janne saa pikkupingun. Mitä tää tekee, jos mä... Kato mikä mulla. Mulla on pingu. Sitä pystyy kantaa. Se meni Jannen kautta. Joo. Kyllä sä nytkin saat, jos sä... Ai, mut sitä ei pysty... Ei kun pystyy. Sä pystyt kantaa sen samalla, kun sä lennät. Niinku sylissä. Kiva, kun toi pingviini oikeesti tän mun hahmon kokone. Niin tolleen. Kehullisen kanssa. Haluatko sä, Janne, että haetaan sulle? Haluatko sä itse hakea vai haetaan me? Tuolla olisi yksi. Ja niin käy sä hakee, niin mä ammun. Tuo menee yksi. Oh. Me ei pystytä viheltää sitä. Se tulee nyt Jenni sun perää.
Janne nappas se syli. Noni, tää sammu. Täällä on ehkä maailman hienoimman väriset noi koivet. Niin. Tuleeko siitä portinvartija? Puku päällä ja kaikkea. Onks noin ruskeet vai? Tumman punaiset. Mun piti kattoo kiikareilla, et mä nä- Jep. Meillä on kunnon pingulauma. Jee! Yeah. You have tamed a direwolf. Jup. Ei. No niin, pingut kyytiin ja menoks. Pingviinikopla tulee.